No niin, eli nyt olisi tarkoitus yhdistää, tehdä näistä kuvasta, että vähän tuo otetaan semmoista, että otetaan tästä kuvasta osa ja yhdistetään tähän kuvaan ja hoidetaan sen maskaamalla, koska nyt ollaan jalustalla kuvattu, niin saadaan aika helposti tämä kuva maskaamalla tuo tyttö leikattua tuosta kahtia. Eli helpoinhan tietenkin on Control-pohjassa ekana valita kuvat. Ja sitten vaan Photoshop, fotomerke. Eli tällähän me saatiin se myös panoraama tehtyä, mutta tämä kyllä yhdistää niin kuin nämä kaksikin kuvaa suoraan. Mutta nyt me näitä panoraaman automaattimaskeja ei tarvita, niin ne voidaan täältä heittää nyt suoraan vaikka mäkeen. Me tehdään omat maskit sitten niille. Ja nyt näette, että täällä päällimmäinen kuva on tämä näin. Ja alimmainen kuva on tämä näin. Ja nyt on tarkoitus, että alimmaisesta kuvasta otettaisiin tämä kohta. Ja laitetaan se silleen, että tehdään tähän päällimmäiseen layeriin maski. Ja nyt valkoinen väri kertoo sen, että koko kuva on näkyvissä, mutta nyt tietenkin mustalla voidaan poistaa tämä kohta. Ja ihan tässä on helppo, kun meillä on näin selkeä raami, niin on helppo käyttää isoa pensselin arvoja. Opacity voi olla ihan täysillä ja samoin oikeastaan flowkin, mutta ja näin helposti saatiin tästä nyt tyttökahtia. Ja oikeastaan tässä nyt ei muuta tarvii, kun sitten tämä kuva voi flätätä, että nyt ollaan saatu tämä perus, mitä me haluttiin, että on tyttö molemmin puolin kuuta ja nyt vaan yhdistetään tämä kuva ja oikealla klikillä niin kuin täällä leireillä ja platten image. Ja nyt voidaan tällekin niin kuin kuvalle käydä katsomassa niitä perussäätöjä. Yksi keino on ihan niin kuin vaikka tuossa nopeasti kamera raavissa käydään katsoa nämä säädöt. Ja täällä katsotaan, että onko minkälaiset highlightsit, eli siellä on aika paljon, voidaan pikkasen tiputtaa highlightseja, samoiten niin kuin varjoja vähän aukasta, kun täällä on aika tummaa. Sitten tarkistetaan vielä ne mustat ja valkeat, pisteet löytyykö, mitä tarvii tehdä. Ja tietenkin jos vielä jää hirmu tummaksi, niin täällä voi vaikka pikkasen kontrastia tasoittaa. Katsotaan aivan snadisti. Sitten vaan OK. Nyt on pienet perussäädöt sillä ja on saatu tyttö maskaamalla poikki.